Mietin vaan, että puhutaan niin kuin työllisyydestä ja tällaisesta. Mitäs sä näet niin kuin tulevaisuudessa, kun 2021 tulee uudet vaalit, niin miten sä näet, että mitä sä haluat tuoda pöytään tai nostaa esille niin kuin työllisyyteen tai nuorisotyöttömyyteen tai nuorisosyrjäytymiseen? Nehän periaatteessa niin kuin liittyy kaikki yhteensä. Et mikä on sun mielestä se haaste, mitä pitäisi korjata tai pyrkiä? No tietenkin niin kuin, tämä työllisyyden hoitaminen on iso yksittäinen niin kuin, iso kokonaisuus tuolla niin kuin tästä koko kokonaisuudesta. Ja nyt ensi vuonna me siirrytään tähän kuntokokeiluun, joka tarkoittaa sitä, että Helsingin kaupungin kuntien vastuulle siirtyy muun muassa työllisyyden hoito. Muun muassa esimerkiksi nuorten työllisyyden hoito, maahanmuuttajien työllistymiset ja myös pitkäaikaistyöttömien hoittaminen siirtyy suoraan. Miten se on ollut aikaisemmin? Aiemmin se on ollut tuolla ELY-keskuksessa, eli TE-toimistot hoiti, se oli tuolla valtion puolella. Okei. Okay, ja nyt siirtyy kunnan vastuulle. Joo. Kuntien pitäisi niin kuin järjestää näitä erilaisia koulutuksia ja työvoimakoulutuksia ja erilaisia niin kuin työllisyyttä edistävät toimia. Ja nyt kun me tiedetään, että koronan myötä monen nuori on menettänyt työpaikansa, erityisesti palvelualoilla, ja meillä tulee paljon olemaan niin kuin työttömiä nuoria, niin vastuu on tosi iso. Ja silloin pitää tietenkin panostaa siihen. Tietenkin jokainen on yksilöllinen ja pitää katsoa yksilöllisesti. Mutta tärkeintä on se, että jos on mahdollisuus jälleenkouluttautumiseen, miettiä, että jos on ollut vaikka aiemmin palvelualoilla kassalla töissä, jos on nyt vaikka mahdollisuus vaikka kouluttautua vaikka valokuvaajaksi tai jotain muuta. Eli tavallaan niin kuin, tilanne on nyt erilainen ja kaupungin vastuulla on mahdollista ihmisiä jälleenkouluttautumiseen, myös hoitaa heidän työllistymistä, rakentaa puitteet, että ihmiset voivat niin kuin löytää jälleen paikansa yhteiskunnasta. Onko sulla tietoa, että kuinka moni ihminen käyttää hyväksi näitä palveluita, niin kuin jälleen kouluttautuminen tai uuteen alaan tai niin kuin kouluttautuminen? Tai siinä on semmoinen pieni kynnys. Hei, mä oon opiskellut jotain tiettyä alaa, mä haluan tehdä sen tietyn alan töitä, ja se voi olla ehkä sen henkilön niin kuin intohimo, mutta sitten ei löydy nyt vaan töitä syystä X, Z, Y, niin löytää uusi identiteetti, miten sä motivoit, koska se tapahtuu täällä, se kemia. Kaikki me pystytään aika lailla samoihin asioihin keskivertoisesti, mutta sitten se on aika paljon täältä, että jos sä pystyt sanoa oikeat sanat tai kohdella sitä henkilöä oikealla tavalla, niin silloin ihminen tekee sen tai pystyy tai löytää innostuksen siihen. No mä varmasti uskon, että tietenkin, kuten sanoit, että ihmisen pitäisi innostua jostain, niin kuin, jos se haluaa, että se tuottaa tulosta. Mutta silloin, kun ollaan työttömänä ja on työttömyysjakso päällä, niin tietenkin niin kuin oma niin sanottu valmentaja on jokaisella. Silloin esimerkiksi tällä hetkellä TE-toimistossa siellä asiakkaan olevilla jokaiselle henkilölle on oma niin sanottu virkahenkilö, jonka kanssa tehdään suunnitelmia, jotka liittyy työllistymiseen tai kouluttautumiseen. Ja silloin suunnitelmassa, omassa henkilökohtaisessa suunnitelmassa yleensä otetaan huomioon kaikki tietenkin niin aikaisemmin osaaminen, kiinnostuksen kohteet ja tietenkin niin kuin yleinen tilanne, mikä on työllistymismahdollisuudet eri aloilla. Ja tarkoitus on tietenkin, että ihminen jokainen löytää, mitä häntä kiinnostaa. Ja tarkoitus on tietenkin, että ihmiset työllistyvät ja mitä enemmän työssä käyviä ihmisiä, myös sitä vähemmän myös tai silloin myös säästyy paljon muita resursseja.